Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Syyskuu on jo tässä pitkällä ja lauantai-aamu ja meikäläinen on hississä menossa autolle ja kohti tallia. Palataan tossa kun mä pääsen tuohon autoon, niin minkä takia tässä taas videota tehdään. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Tyhjä on halli vielä näin lauantai-aamuna. Onpas kyllä todella kaunis taas lauantai-aamu. Mikä syyskuun 20. Mikä tänään? Olisiko jo 20. päivä? Syyskuun 20. päivä. 12 astetta lämmintä 8 aikaa aamulla, niin kyllä jatkuu lämpöisenä syksy. Mutta ei ollut tarkoitus säästä puhua, vaan mä oon tässä nyt ajelemassa tallille ja tänään sellainen homma, että meinaa uskaltautuu pitämään ensimmäisen live-lähetyksen. Se on vähän niin kuin tää on nyt testi tänään. 10 vuottahan näitä videoita on tässä aika tarkkaa tullut tänne tungettua. En tiedä kuinka moni ihan on kattonut sieltä alusta asti, mutta kiitoksia kuitenkin kaikille katsojille. Mutta tosiaan tänään pitäisi testata nyt vähän sitten tuossa noin, että onnistuuko live-lähetys, koska on vähän suunnitelmissa sitten, että tuossa voisi aina reissun päältä heittää liveä. Tanjakin on jo vähän niin kuin lupautunut, että se olisi niissä mukana, niin tulee taas vähän erilaista sisältöä ja kontenttia kanavalle, kun heitetään live-lähetystä, mutta se on pakko sitten testata tää homma. Ja tänään on se päivä, kun testataan, että esimerkiksi ensi viikon perjantaina, kun ollaan lähdössä sinne Lahteen, niin siinähän voisi matkalta heittää hymerliveä sitten. Joo, ja sitten pitää turata yksi hylly, pitää käydä Motonetissä, ainahan tonne autoon pitää jotain laittaa, kun touhuu, että eihän se ole ikinä valmis, niin mä teen siihen yhden hyllyn, laitan säilytyshyllyn, voidaan katsoa se, käydään tosiaan Motonetissä. Ja sitten oli tarkoitus vähän puhua, kun porukka olette kysellyt noista, kun tulee tätä videokamaa, niin vähän esimerkiksi miten reissun päältä, millä kuvataan ja millä editoidaan reissun päällä, niin siitä nyt muutama sana, kun päästään tonne tallille, niin meikäläisen vinkit, miten hoituu sitten reissun päällä tää videoiden tekeminen ja editointi ja kuvaaminen. Mutta mä menen tuohon länsiväylälle ja hurautan tallille ja näin tultiin tänne tallille, niin katsotaas mihin tässä päädytään. Joo, ennen kuin nyt aletaan sitä live-lähetystä tässä kokeilee ja testailee ja kerrotaan siitä vielä sitten, niin mä laitan nyt se hylly, kun ainahan pitää jotain turata tässä autossa. Mä oon tänne vaikka mitä jo turannut, joskus voisikin pitää videoon, mitä kaikkea täällä on modifioitu, mutta paljon on tehty. Ja taas tehdään pikkujuttu. Eli mua on ärsyttänyt, tai meitä on ärsyttänyt. Täällä näkyykö täällä pimeässä edes? Tässä on täällä sängyn näistä taaksepäin. Tosiaan tuossa sängyn alla, kun on tuollaista säilytystilaa, täällähän on kaapit ja muut, mutta tässä on ihan liian korkea tila. Meillä on yleensä koiraruot ollut, niin mä tohon laitan yhden hyllyn. Tässä autossahan tuli tällaisia kaiken näköisiä levyjä mukana, en tiedä mihin kaikkea nämä on, mutta ilmeisesti kun tähän pystyisi tekemään tähän eteen yhden makuupaikan, niin nämä liittyy siihen, niin minähän sahaan
tästä sinne sopivan levyiseen hyllyyn ja käy hakemaan Motonetista sellaisen uran, että sen saa työnnettyä sinne. Tai otet niin kuin, että se ei tule kiinteänä, että saa takaisin pois, niin sahataan tosta sellainen ja lähdetään käymään hakemaan tuosta Motonetista se uralista, niin saadaan se kiinni sitten. Jaha, taas ollaan täällä Motonetissa. Mennään katsoa, mistä se lista löytyy. Joo, on nää perkulle kalliita. 14,90 tollanen johtokouru. Mutta tälläisellähän me sitten saadaan se. Tällähän me saadaan sitten hyvin se, mutta ei me nyt muuta tarvita. Kaikki muut kamat mulla onkin, niin ei muuta kuin kassalle ja tallille takaisin. Noin, takaisin autoa maksettu ja eihän se ollutko 6 euroa. Siellä oli väärät hyllyreuna hinnat. Mä ihmettelinkin, että miten tuon perkuleen muovilista voi maksaa 15 euroa, 16 euroa, mutta se on muualla normisti. Tai joskus kun on ostanut noita johtokoruja, niin se tosiaan ollut jotain 5 luokkaa. Niin 6 euroa oli toi, niin se oli sopuhinta fikkarin valossa. Noin, nyt nää tuli liimattua ja nyt se levy työnnetään vaan tonne uraan ja se olisi siinä. Sitten sen saa pois tarvittaessa. Vaan parit ruuvit tonne listaan, jotta se pysyy paremmin. Helppoako heinänteko? Ja unohtui mikki kamerapäällekkö, niin innoissani tämän työnsin tänne, mutta nythän se on siinä se hylly sitten. Ja sitten sen saa, se on sen verran jämäkkä, että se ei tule kuin 2 kädellä vetämällä, jotta se ei sitten jarrutuksistuu. Ja sitten mä laitan tohon vielä eteen jonkun listan. Nyt se oli tähän pikafiksi. En jaksanut edes kuvata, kun ajoin tuolla pöytäsirkkelillä tai tuolla eihän tuo mikä pöytäsirkkeli, kun se on kaapparisahalla tuo levy ja muuta, mutta nyt siellä on vähän valoakin, niin tuolla ne siitä nyt sitten tuli fikkarilla valoa. Eli tuossa on mulla on ollut tollanen Piltämän tavaraverkko tossa, niin ei tule tavarat tuolta syliin, mutta tulipahan taas jotain turattua. Ja ton saa nyt tosiaan vedettyä sieltä. Saa sitten vedettyä helposti poiskin. Joo, lämmin päivä tulee. Ikää pukkaa. Aina pikkuhomma, niin hirveä hiki. Mutta nyt mä alan virittelee tuohon live-lähetystä varten näitä hommia. Vaihdan akut ja laitan mikrofonit kiinni ja muuta, niin katsotaan. Joo, tässä pitää viritellä näitä kameroita. Tai ei mulla ole tämä yksi kamera. Meinaan nyt testata tosiaan tätä YouTube-liveä tällä GoPro-systeemillä ja kännykällä suoraan. Pannaan katsotaan. No nyt se ainakin yhdisti sinne kameraan ton noin. Ja nyt meni toikin. Katsotaan toi setuppi. Olisiko tää nyt, että tää perskutarallaan toimiskohan. Tää näyttäisi ainakin kännykällä, mutta ja lähteeköhän tää nyt toimimaan? Onpas tää nyt jännittävää. Ei lähe, vai lähteekö? Aha, sieltä tuli ensin kiitoksia vaan. Mä oon tässä ihan pulassa. Näköjään sieltä tulikin jo kommenttia, että laitteet toimii, koska minähän en itse näe täältä. Tai siis kun mä en kuule ääntä, mutta näköjään tää toimii sitten. Kiitoksia kun laitoitte kommentteja. Onkohan tuo kuva sellainen, että ainakin mun kännykkää se näyttää ihan periaatteessa hyvältä kuvalta. Tässä on ihan kylmä hiki otsalla, koska tämähän on nyt niinkö... Oonhan mä näitä videoita tehnyt vaikka kuinka paljon, mutta tää live-lähetys ekan kerran elämässä tää onkin vähän erilaista. Joo, nyt pitää ottaa vettä. Puoli tuntiahan tossa tuli niinkö höpötettyä
ja ilmeisesti ne kaikki toimii. Tämä nyt ilmeisesti kestää vähän aikaa, kun tämä menee tuohon YouTubeen, niin mä pystyn sen sitten itse sieltä katsomaan. Mutta yllättävän hyvin tämä tekniikka näköjään toimi. Jes, nyt katsotaan tosiaan toi live-striimi. Testilähetys on nyt pidetty ja kattelin sitä äsken tuosta YouTubesta, niin näköjään se ihan hyvin vörkki, että jännityksen jälkeen voin olla kohtuu tyytyväinen, eli lisää seuraa, halusittepa tai ette. Mutta tällaisella kokoonpanollahan sitä nyt tehdään sitten. Eli kännykkä ja GoPro ja Rode mikrofonit. Ja tosiaan piti sanomani, kun olette laittanut viestiä ja kysellyt, millä mä oon kuvaillut noita videoita, esimerkiksi kesäreissuja suurimmaksi osaksi näitä videoita. Mulla on tää Sonin kamera, toi ihan tollanen, peilitön kamera, mutta kuitenkin tää on NS-normaali kamera. Mutta käytännössä melkein aika isoksi osaksi tulee kuvattu tällä GoProlla kaikki. Eli mulla on siinä laajakuvalinssi, Roden mikrofoni, tämä mediamoduulipaketti. Ei ole aina edes tätä Roden mikrofonia kiinni, vaan kyllä se ottaa äänen tostakin. Ei se nyt ole niin hyvä kuin tämä Roden mikrofoni. Tämä on GoPro 12 ja on itse tykännyt, että on toi laajakuvalinssi. Se vähän tekee tollasen patin siihen, mutta mun mielestä on laajempi ja parempi kuva. Kaikki ei siitä tykkää, eikä se joka tilanteeseen sovi, mutta hyvää kuvaa saa ja tällainen pieni jalka siinä, tämä on kätevä pieni, tämä menee vaikka mihin. Mä oon näillä GoPro-kameroilla kuvaillut. Mulla oli ensimmäinen silloin 10 vuotta sitten, kun mä aloitin, mulla taisi olla Garminin kamera. Ei siinäkään nyt mitään vikaa ollut ja toki tekniikka kehittynyt, mutta sitten jossain vaiheessa ostin GoPro 7, sitten on ollut GoPro 7, GoPro 9, 11, 7, 9 ja nyt tämä 12. Nämä on kyllä kaikki 3 kameraa toiminut tosi hyvin. Ei ole kertaakaan ainakaan kameran takia jäänyt kuvaamatta. On toiminut talvella, moottoripyöräkäytös, veden alla, ties missä säässä. On ollut kyllä luotettava ja hyvä kamera, niin tällä meikäläinen näitä kuvaa. Esimerkiksi tämä Skotlannin nyt kesäreissu, niin se tuli niin varmaan 95% kuvattua tällä setupilla. Näin. Jotain kuvia tuli otettua kännykällä ja Sony ei tullut kaivettua kertaakaan esiin. Ja sitten tietenkin drone-kuvat tuli tuolla dronella, millä mä oon kuvaillut jo kans monta vuotta. No sitten kun tällä on kuvattu, ne pitää johonkin siirtää, niin sitten mulla on tällainen. Toki ne saa langattomastikin siirrettyä tuosta GoProsta tuohon kännykkään, mutta mulla on tällainen pieni Piltemasta hommattu muistikortin lukija, mikä menee tähän kännykkään, kortti sinne. Mä siirrän kuvat muistikortilta tähän kännykkään. Ja reissun päällähän, ja melkein nykyään kotonakin, mä melkein tällä puhelimella editoin ne videot sitten. Eli tällainen, aukeeks tää nyt? Joo. No en mä nyt tarvi mitään, niin Power Director kännykkäsovellus. Mulla on myös tää sama editointiohjelma tietokoneella, niin kuin ihan kunnon koneella kotona, millä mä oon editoinut, mutta reissun päällä, niin tällä kännykällä mä editoin kaikki videot. Ja se on mun mielestä tää on tosi hyvä ohjelma. Tästä on ilmaisversio ja maksullinen versio. Ja oliko tämä nyt 9 euroa? 9 euroa maksaa niin 3 kuukautta vai 4 kuukautta se maksullinen versio. No tietenkin kaikki sanoo, mitä on tottunut käyttää, mutta mä oon nyt tottunut käyttää, monta vuotta on käyttänyt ja ei ole jättänyt mua ikinä pulaa. Ja mun mielestä silleen kuitenkin helppo käyttää ja on ominaisuuksia ihan ok, mutta ei ole silleen, että kokeilista Adobe
kerran, niin en mä päässyt siitä. Tietenkin sitäkin jos käyttäisi, niin pääsis sitten kartalle varmaan siinä, mutta ei ollut mun juttu. Niin tällä setupilla tosiaan GoProlla kaikki. Joo. Mutta mihin mä käytän läppäriä nykyään? Eli mä käytän läppäriä sitten, kun mä oon editoinut kännykällä, ladannut sen tonne YouTubeen, niin kyllä sen tälläkin pystyy siellä studiossa tekemään, mutta läppärin ruudulta on huomattavasti helpompi sitten kuitenkin tehdä se tekstitys. Eli jos sä haluat tekstitykset sun video silleen, että sä haluat korjata niitä, että se ei ole se YouTuben ihan automaattihomma, sekin on ihan ok nykyään, mutta kyllä siinä ainakin mun puheita puhun sen verran varmaan välillä perunasuussa, niin se pikkasen heittelee niitä erilaisiksi, niin mä käyn sitten kuitenkin ne korjaamassa ja läppärin ruudulta ne on helpompi korjata ja välillä mä heitän ne ChatGPT:lle ja pyydän, että se tekee sen tekstin tarkastuksen. Se voisi olla ihan oma videon paikka sitten, miten mä teen sen tekstityksen sinne näihin YouTube-videoihin. Ja sen jälkeen, kun se suomenkielinen tekstitys on suunnilleen silleen, että se ei ole nyt ihan sitä pelkkää konekäännöstä, että se on korjattu versio, niin sittenhän mä heitän sen vielä YouTubessa käännöskukkasella, niin sehän menee sitten englanti, ruotsi, saksa, viro helposti. Todistettavasti mulla on seuraajia Saksassakin, ainakin yksi, että näin. Joo, mutta tällaisilla setupilla näitä videoita ihmetellään ja nyt tosiaan tämä live tulee tähän mukaan, niin katsotaan sitten ja kiitoksia kun olette kommentoineet ja antanut vinkkejä näihin, niin ihmetellään sitten lisää. Nyt mun pitää muuten korjata vielä yksi juttu tosta, mäpäs näytän, katsotaan pysyykö se. Noniin, nyt päästiin taas tämän GoPron käsittelyyn ja tämä on vähän, kuten huomaatte, niin se pikkasen kalasilmä tulee tästä näin. Mutta tossa on tosiaan toi Sony-setappi mulla sitten. Siinä on tollanen jalkakin, mutta tosiaan tulee harvemmin enää käytettyä. Joo, mutta mun piti korjata. Mitäs luulette, että onnistuuko? Minä onnistuin hajottamaan. Tämähän on siis tämä vesitankin korkki tuosta autosta, niin täällä on tällainen 3 näitä väkäsiä, mitkä sitten menee tonne. Niin yksi väkänenhän on tuossa. Meinasin yrittää kolvata, sulattaa tämän tuohon kiinni ja laittaa sellaisen pienen hakaseen siihen, mutta katsotaan, voi olla. Periaatteessa tämä nyt toimii näinkin ja tässähän on tämä luukkukin. Tonnehan se menee, se kyllä toimii ja se on tuolla piilossa, että ei tuolla nyt sinänsä, ei tarvitsisi uutta ostaa vielä. Kyllä se näillä 2 pysyy, mutta olisi se aina kiva, kun olisi kunnossa. Joo. Mutta tällaista tällä kertaa. Taas tulee niin pitkä video, että pitää lopettaa, niin tosi paljon kiitoksia, kun katselit tämän videon ja erityiskiitos niille, jotka kävi kommentoimassa live-testilähetystä. Luo uskoa taas, että saatan tehdä tosiaan niitä lisää. Halusittepa tai ette, niin tehdään. Niin ei kai tässä muuta kuin se on seuraavaa videoa ja lämmintä viikonloppua kaikille. Moro!